minulta kunniajäseneltä tullaan yllättävän kyllä ulkomaille asti kyselemään, että mikä se alivaltiosihteeri, mikä ihmeen bändin nimi se on, mistä ihmeen sanoista muodostuu. Mä oon hengästynyt. Bändin nimi, mistä se on lyhenne? No, tässä on kaksi koulukuntaa edustettuna. On niin sanottu Tiukka Piponen. Oikea koulukunta. Niin sanottu vasemmanpuoleinen minusta katsottuna oikeassa koulukunta. Oleva. Ja on sitten myöhemmin syntynyt, ihan inansa verran myöhemmin syntynyt koulukunta. Oikea oppinen. Väärä uskoinen. Minun puoleltani vaan oikealla oleva koulukunta. He saavat nyt luvan itse puhua, mistä sanoista alivaltiosihteeri on lyhenne. Muistiinpanon vehkeitä voi käyttää hyväkseen, jos menee ohi. Tätä ei nimittäin enää uusita. Jos sopii, niin mä voisin ensi kertoa nyt kuitenkin totuuden tästä asiasta. Nimittäin alivaltiosihteeri on todella lyhenne. Se on lyhenne sanoista. Antikristus laavavirrassa irstailee, varajeesuksen alakerranukko Luciferin tanhuvilla. Immenryöstöorgioissa saatana irvistää, hankomies tuurijuopon epäjumalalle epäsiveästi. Kaksoispiste, raiskauksesta ihosairaus. Tämä on totuus, mistä sanoista se on lyhenne. Halleluja! Halleluja! Kauheata paskaa. Hyvä Karitsa! Kauheata paskaa, siis laveantien kulkijoille. Kuunnelkaa minua, minä tuon teille sanaa korkeammalta taholta. Älkää uskoko tuota saatanaan palvojaa, nimittäin alivaltiosihteeri yhtye. Anteeksi, nimi on lyhenne sanoista. Nyt hattu päästä. Arkkienkeli Luukka on ilmestyksessä luoja Tabor-vuorella. Anteeksi. Anna minulle voimaa. Hän on väärässä. Ei, nyt minä sain valon. Arkki. Nyt minä sain oluen. Vääräuskoisen tie on tuo. Turpa kiinni, kerettiläinen. Arkkienkeli Luukka on ilmestyksessä Vuorisaarnan alussa luoja Tabor-vuorella ilmoitti olevansa Saalem-temppelin ihmeitä tekevä herra. Tuomio pasuun alla enkeli, evankeliumia raakkelille ilmoitti. Aamen! Uskokaa tähän, alivaltiosihteeri on tie, totuus ja hauska elämä. Kauheaa kuulla, että te viattomat ihmiset otatte väärää sanaa vastaan. Senkin rillipäällä levitä tuollaista saastaista sanaa. Senkin saatanan palvoja, senkin kaukoröyhkää. Senkin pukumies, senkin solmiokaula, senkin ihminen. Minä luulen, että tuolla miehellä kotonaan televisio, saatanan sontaluukku. Mut minulla on päältä täytettävä televisio. Hän ei syö valkosipulia. Hyvä Jumala! Hänet tulisi keihästä ja älkää uskoko hän. Hänet tulisi keittää.